Mölkyn MM-kisojen kolmannen jatkolohkon pelit ovat täydessä käynnissä ja toiset ovat selvittäneet jo tiensä jatkoon. Muun muassa Kömyn 03:n parikin joukkuetta. Toisen joukkueesta kapteeni Kari, teillä on tässä näköjään pienet treenit menossa vai haetaanko tässä vielä tuntumaa? Yritetään ylläpitää tuntumaa. Köyliöstä asti olette tullut, olitte ihan useammallakin jengillä mukana. Köyliön mölkky, onko minkälainen mölkkykulttuuri siellä teillä päin? No se on harrastajia, on, seurassa on jäseniä yli 120 tällä hetkellä. Joka kerran viikossa pelataan useammassa eri paikassa. Ilmeisesti joku pelaa kahtakin kertaa, siis tiistai ja torstai iltaisin. Me pelataan maanantaisiin silleen. Mutta tämä on aika kova suoritus kuitenkin, jos miettii, että tuolla CUP-peleissä sinne tulee 32 jengiä, niin saada sinne kaksi joukkuetta, niin oletteko te todella noin hyviä sitten näköjään? No, mä voisin sanoa hyviä, mutta jos normaaliin peliin pystytään, niin kyllä nyt kuuluu olla niiden joukossa. Siinä kohtaa kuuluu olla. Miten tässä on ollut, kun on kuulostellut noilta joukkueilta, niin on ollut paljon sellaista, että ovat puhuneet siitä, että huomaa siitä, että ketkä vaan pelaa kerran viikossa ja ketkä sitten ihan kilpailee silloin tällöin ja löytää sitä kilpailutuntumaa. Niin onko teillä kisoja, miten järjestetään? Meillä on talvella on yhdet kisat, pelataan ulkona, sitten on semmoinen kyläsarja, sitten on kunnanmestaruuskilpailut nuorille, aikuisille, naisille ja sitten tämmöinen satakunnan mestaruus on yhden kerran nyt pelattu, että katsotaan pystytäänkö sitä jatkaan, että se pelattiin hallissa syksyllä. Miten, oletteko kuinka monena vuonna muuten ollut mukana täällä sitten ihan MM-kisoissa? Tämä on nyt varmaan viides kerta ainakin, että meistä on ensimmäiset käynyt jo aikaisemmin mukaan, mutta meillä on viides kerta, että sillä lailla, että on enemmän ollut joukkueita. No miten, noin kaiken kaikkiaan, niin miltä pelit tänä viikonloppuna on tuntunut? Eiliset oli ihan hyvä, että tämä aamupeli oli tänään pikkasen vaikeaa, mutta oli vähän tuuriakin mukaan, että päästiin jatkoon. Mutta kaikki on mennyt hyvin. Jatkossa olette, minkälaiset tavoitteet oli etukäteen teillä laitettu? No kyllä se nyt ainakin tähän asti oli tavoite, että toisella päivällä päästään vielä jonkin matkaa, ettei se nyt vielä tähänkään ihan saisi loppua. Me ollaan kerran oltu kuuren sijaan. Kyllä se nyt, sanotaan siellä ehkä 8 joukossa voisi kuvitella, että olisi semmoinen ainakin tavoite. No katsotaan, miten Köyliön väelle käy, että ei muuta kuin takaisin reenaamaan ja kohta CUP-pelit jatkuu sitten. Onnea matkaan. Kiitoksia.